Mun nimi on Jenny Kallio ja mä teen Portsassa handpoke-tatuointeja. Oon tosiaan tehnyt tatuointeja 4 vuotta ja handpoke on se, millä mä oon tehnyt koko sen ajan, että en oo koskenut koneeseen kertaakaan. Leivonnaistatuointeja en oo koskaan aikaisemmin tehnyt ja tää tempaus on tosi hauska. Tämä tapahtuma on tosi spesiaali, en ole koskaan mitään tämän tyyppistä tapahtumaa ennen järjestänyt. Ja oli kyllä kiva tehdä tämä yhteistyönä Ruustenin kanssa, koska mulle on tärkeää vegaanisuus. Musta oli hauska nähdä, että kun musta tuntuu, että Runebergin tortut jää ehkä välillä silleen laskiaispullien varjoon ajallisesti, että kuinka paljon tuulta tämä tapahtuma otti alleen, että kuinka moni oikeasti tykkää näistä Runebergin tortuista silleen, että se on tosi mieluista herkkua. Runebergin tortut on mulle tosi iso asia. Yksi varmaan Suomen suurimmista Runebergin torttufaneista. Ne on vaan maailman paras leivos. Ja olin jo itse asiassa miettinyt joskus, että voisin ottaa Runebergin torttutatuoinnin. No Runebergin tortut, niin niitä tulee just joka vuosi syötyä Runebergin päivänä vähintään se 2 kappaletta. Niin mun mielestä tää tatuointi sopii jo senkin takia, aina on tykännyt niistä. Runebergin torttu on paras mahdollinen herkku, mitä on. Helppohan tuo päättää siihen. On herkullinen ja just sopivan pehmeä. Leipomo Roosteen. Maku vie mukana.